Tää on epistä. Siis se, että mä oon niinku ryhtynyt ahdistuksesta kasvissyöjäksi ja aloittanut lentolakon, kun mä oon miettinyt, että niinku, se niinku kuormittaa ympäristöä hirveästi. Ja sit mä luen tämmösen lehtijutun, missä niinku, että no, et, sille mitä sä teet, niin ei sillä olekaan niin hirveästi merkitystä. Mua harmittaa se, että mä oon ahdistunut ihan turhaa tosta ilmastonmuutoshommasta, eikä mun tekemisillä ole mitään merkitystä. Twiittasin aiheesta. Mä twiittasin, että nyt Helsingin Sanomat antaa synninpäästön kaikille. Ja sit mut heti Twitterissä pussitettiin, että näin. Ja sit mä huomasin, että ei tää, niinku, tää Twitter-homma nyt oikein ollenkaan niinku mun juttu. Et... Sun artikkeli jotenkin kertoo, että nyt on tämmöisiä niinku muita, mitkä on niin isoja syyllisiä, että ne valinnat, mitä mä oon tehnyt, niin onko se merkityksettömiä? Niin, mutta noista kysymyksistähän toikin juttu lähti. Ja se on siis tosi vaikea kysymys, koska sehän on just loputon se ketju, että kuinka pitkälle voi sanoa, että no tälle ei ole mitään väliä. Että voi sanoa, että mun päästöille ei ole mitään. Voi sanoa, että suomalaisten päästöille ei ole mitään väliä. Voi sanoa, että eurooppalaisten päästöille ei ole mitään merkitystä. Ja tavallaan se on totta, koska lopulta, jos vaikka Kiina ja Yhdysvallat hoitaisi tämän keskenään, niin se olisi vähän niin kuin siinä helposti. Mutta sitten, kun se on paljon monimutkaisempi, siihen just liittyy kaikki niin kuin moraaliset ongelmat ja se, että miten ne Kiina ja Yhdysvallat sit saadaan tekemään asioita. Ja onko hyvä, jos joku näyttää esimerkkiä, onko sillä mitään vaikutusta? Ei musta sitäkään ei vielä niin kuin tiedetä, että miten se menee. Mutta kyllä nyt olen sitä mieltä, että on niin kuin reilua tehdä jotain. No mutta mitä isompaa ei tapahdu, niin siitä vaan taimaahan, että koska ei se sit muuta mitään. Mutta en suostu uskomaan, että valinnoillani ei ole oikeastaan merkitystä. Voiko muka lentää huoletta ja unohtaa hiilijalanjälkeni? Kuinka paljon nyt omasta hiilijalanjälkeeni pienennän? Sillä on toki merkitys, mutta sitä voi niin kuin jokainen ajatella, että kuinka suuri merkitys sillä on, kun maailmassa on 6 miljardia muuta tai yli 6 miljardia muuta ihmistä. Mutta se, että ihmisethän niin kuin hirveän paljon kulutusvalinnoissa seuraa toisiaan, koska suurin osa ihmisten kulutuksesta on täysin niin kuin aivotonta. Niin kuin vähän niin kuin jotkut kollegat on sanonut, että ollaan niin kuin autopilotilla, että toimitaan vaan niin kuin ympäristöohjaa tai niin kuin muut tekee tai ajattelematta asiaa sen kummemmin. Et minkälaisia niin kuin vaikutuksia kulutusmuutoksilla on toisiin ihmisiin on oikeastaan. Musta se on tärkeää nähdä, niin kuin sekin on tärkeää nähdä niin kuin poliittisena tekona semmoisena, että täällä on joku. Se on vähän kuin biljardipallo, että se pistää jonkun toisen pallon sitten liikkeelle. Silloin se on musta niin kuin tosi tärkeä. Semmoisen, että istuu himassa ja ei käytä sähköä, niin... Tarkoitatko se sitä, että tavallaan nyt esimerkiksi mun yksilön valinnat, niin tavallaan, että sit minkä sorttista dialogia mä käyn vaikka esimerkiksi mun niin kuin lähipiirissä, niin se on merkityksellisempää kuin se mun yksittäinen kulutusvalinta. Niin. Paitsi että tietysti se on, sun oma valinta on tietysti tärkeä siinä dialogissa, niin. Se luo uskottavuutta sulle. Niin. Ja sen takia on myös tärkeää, että me muutetaan niitä niin kuin yhdessä, ei ainoastaan niin, että yksittäinen ihminen niin kuin kiroilee ja yrittää muuttaa omaa elämäänsä, vaan myös niin kuin työpaikalla kysytään, että miksi me tehdään näin, tai taloyhtiössä kysytään, että miksi me tehdään näin, voitaisiko me tehdä toisella tavalla. Se voi olla, että ei mun teolla ole merkitystä, mutta voi olla, että koko Suomen teoilla tai päästöillä ei ole merkitystä. Niin miten mä voisin sitten jotenkin vielä järkevästi suhteuttaa mun omia niin kuin arjen kokemuksiani tohon niin, ettei mulle tule se ajatus, että millään ei ole mitään väliä? No ensinnäkin
No, itse ajattelisin, että se on ainakin niin kuin kahdella tasolla. Ensinnäkin tietysti se, että mitä Yhdysvallat ja Kiina tekee, niin ei ole tavallaan niin kuin, ne ei ole irrallaan siitä, mitä muussa maailmassa tapahtuu, eikä niiden päätökset tapahdu missään nimessä irrallaan sitä, missä, mitä muussa maailmassa tapahtuu. Kai me ajatellaan, että moraalien toiminta on jotain sellaista, joka velvoittaa meitä, koska se on oikein. Se vaan yksinkertaisesti on oikein toimia niin. Ja jollain muulla tavalla toimiminen on, se on väärin. Ja mä luulen, että ilmastonmuutoskysymyksessä, ja jos me ajatellaan juuri sitä, että millä tavalla me ilmastonmuutoksen kautta esimerkiksi vaikutetaan tuleviin sukupolviin, ja niin me ollaan vasta nyt alkamassa ymmärtämään, että minkälaisia moraalisia ulottuvuuksia erilaisilla arkipäivän valinnoilla itse asiassa onkin. Nämä tämmöiset kollektiiviset toimintaan niin kuin ulottuvuudet ja tämmöiset, niin nämä on kauhean uusia meille. Ja tämä on varmaan se moraalinen haaste, joka meillä nyt tällä hetkellä on, että me pikkuhiljaa aletaan ymmärtää, että hetkinen, niin. Se saattaakin olla niin, että itse asiassa tällä, että mitä mä yksilönä niin kuin minkälaisen lähiympäristön, naapuruston kesken mä toimin ja miten me siellä toimitaan ja miten se vaikuttaa sitten, että valtion, Suomen valtion kautta globaaleihin ilmiöihin ja niin poispäin, niin mulla saattaakin olla joku rooli tässä ja mä oon ihan oikeasti vastuussa siitä. Miten se yksilön valintani sitten ihan oikeasti alkaa vaikuttaa? Ja tämä on sitä kautta niin kuin tosi vaikea kysymys, että ilmastonmuutosta ei voida pysäyttää kulutusvalinnoilla, mutta ei ilmastonmuutos voida pysäyttää ilman kulutusvalintojakaan. Poliitikot ei tee mitään, mille ne ei voi osoittaa hyötyjää. Mille ne ei voi niinku osoittaa, että toi halus näin. Ja sen takia ihmisten toiminnalle valinnoilla on merkitystä. Et ennen kuin niitä tapahtuu, niin poliitikot ei tee muutosta. Ja nythän ihmiset venaa sitä, että poliitikot tekisi sen muutoksen. Ja sen takia se, että niinku näytetään, että hei, itse asiassa me ollaankin menossa tuonne päin, me halutaan erilaista elämää ja maailmaa, niin se on se, joka liikuttaa. Sen pitää tapahtua ennen ja sen jälkeen vasta poliitikot, ihan sama minkä värinen puoluekirja niillä on, niin uskaltaa tehdä jotain. Mulla tuli siis toissapäivänä siis, huomasin sen lehtiartikkelin ja harmistuin siitä, kun että nyt on, niin kuin, on tämmöisiä niin kuin isoja pelureita ja vain niiden tekemisellä on merkitystä. Niin voiko mä niin kuin, pääsekö mä niiden kanssa samaan peliin? jos mä heitän täällä niin kuin paperilennokin Suomessa, niin voiko se niin kuin resonoida mitenkään niin kuin sit tonne? Siis ilmastonmuutoksesta. Hän ei ole syntynyt minkäänlaista poliittista mobilisaatiota. Ja se on niin kuin todella, todella outoa. Et mä oikein kiersin ja kiersin internettiä etsien, että minkälaista olisi. Ja se kaikki liittyy ympäristöön. Mutta tämähän niin kuin ei ole mikään ympäristökysymys, vaan tässä on niin kuin kysymys siitä, että minkälaista elämää meidän lapset elämää. Niin kuin elojäämisestä ja elämänlaadusta ja tämän tyylisistä asioista. Mä sanoisin, että 2-3 vuotta niin sitä tullaan näkemään. Ja sehän on loistanut poissaololla. Et ei ole ihmisiä kaduilla. Ei ole poliittista mobilisaatiota, joka olisi jollain tavalla niin kuin uutta, että se ei liittyisi siihen niin kuin vanhaan ympäristöliikkeeseen ja tähän vaan se liittyisi, koska ei tässä mitään ympäristöä suojella vaan ihmisiä. Tämä on mielenkiintoinen. Mä en ole koskaan kuullut kenenkään sanoa noin. Mun mielestä on ihan erittäin hyvä pointti. On. Ja se on ehkä niin kuin osittain, että miksi on niin pitkään kestänyt ihmisten ikään kuin ottaa tämä tosissaan. Ne ajatellaan, että aina tämä oli sitä ympäristöasiaa. Mutta kun ei tämä ole sitä ympäristöasiaa, vaan tämä on jotain ihan muuta. Tämä on jotain ihan uutta. Tämä ei ole sitä niin kuin 60-luvun lopulla tai 70-luvulla syntynyttä ympäristöasiaa, vaan tämä on jotain ihan muuta. Kuulemani perusteella olen siis osa kollektiivista muutosta. Vaikka en näe tekojeni merkitystä päivittäin, ei valintojeni merkitystä voi kiistää täysin. Ehkä en ahdistunutkaan ilmastonmuutoksesta turhaan.